Joulu lähestyy ja joululahjojen aika ja taas on kerätty paljon tämmöistä joulutavaraa, lähinnä syötävää tavaraa. Niin onko tämä nyt niinku Suurilan kyläyhdistyksen toimintaa? No, tämä otettiin tänä vuonna niin ensimmäistä kertaa silloin pääsiäisen aikaa vähän kokeilumielessä, että miten tarvasjokelaiset lähtee auttamaan. Ja se oli todella huikea menestys silloin ja päätettiin, että jouluna sitten otetaan uudestaan. Ja kyllä se näyttää toimivaan, että tosi hienosti on ihmiset halunnut tuoda joulumieltä. Joo. Kuinka kauan tämä on nyt ollut tämä keräys? Viikon verran kesti, eli viime viikon maanantaista sunnuntaihin, eli 7 päivää. Odotetaanko hetki? Sä kanssa sanoisit jotain vai? Sanoitko sä hyvää joulua? Niin, ne istu tuonne. Joo. Onko yhtään tietoa, kuinka moneen huusholliin tästä tulee? No, mä ymmärsin silloin, että noin 15. Joo. 15 taloutta on, että missä on lapsiperheet ja sitten on yksittäisiä. Sekä että niin, joo. Nämä jaetaan nyt sitten noihin kasseihin. Kasseihin jaetaan ne ja sitten sosiaalitoimi toimittaa ne eteenpäin. Et kyläyhdistys on ainoastaan ollut niin kun organisaattorina tässä näin keräystoiminnassa. Tämän näin. Ja sitten toimitetaan ne heille ja he toimittaa sitä eteenpäin. Joo. No, onko siitä pääsiäisen keräyksestä tullut mitään palautetta? No siis kyläraitilla on ihmiset kiitellyt sitä, että tämmöinen on järjestetty, että ihmisten on helppo osallistua siihen pienelläkin niin kuin summalla niin sanotusti, että jos haluaa ostaa vain yhden tuotteen sinne ja toimittaa, mutta sitten mä oon ymmärtänyt, että on niitäkin, ketkä on sitten runsaamminkin antanut. Ja tänä vuonna nyt niin kuin tämä joulun keräyksessä niin tuli semmoinen uusi lisä siihen, että kun viime vuonna oli siitä saatiin tämmöinen vinkki, että oltaisiin haluttu ostaa leikkelet ja juustoa ja maitotuotteet ja tämmöisiä tuoretuotteita, ja sehän ei ollut mahdollista, koska ei ole mitään säilytystiloja, missä niitä sitten säilyttää sen varastoinnin ajan. Niin sitten kehiteltiin semmoinen kauppiaan kanssa, että sieltä on saanut nyt ostaa sitten 5 euron arvoisen lahjakortin tähän K-taateliin. Niin niitä on tullut melkein 40, olisiko ollut eilen illalla, kun mä kävin kaupan, niin 38 lahjakorttia, 5 euron arvoista lahjakorttia. Niin sitten tämä avun saaja niin saa ihan itse käydä sen lahjakortin turviin ostamassa sit vaikka sitä juustoa tai mitä sitten tarvitseekaan. Et sinällään eilen illalla, kun mä näitä kannoin taas ja laittelin kotona laatikoihin, niin mielessäni ajattelin vaan, että tuotemäärä on pienempi kuin keväällä. Niin. Mutta sitten taas ottaen huomioon, että niitä lahjakortteja on niin paljon, niin mennään varmaan sillain niin kuin rahallisessa mittakaavassa ehkä samoihin summiin. Tuotevalikoima tulee runsaammaksi tietysti, että et se mahdollistaa sen tuoretuotteiden saannin myös, ettei se ole vaan sitä kaurahiutaleet ja vesvaperiä, että on muutakin, mutta tosi hienosti. Joo. Ja tässä nyt juteltiin sitten kyläyhdistyksen puheenjohtajan kanssa, Satu Arsina-Pertisen. Joo. Ja sitten siellä olisi sitten niin kuin täältä Liedosta päin vai? Joo. Niin kerrotko ensiksi, kuka olet? Joo, mä olen sosiaaliohjaaja Anne Vesamo Liedon perhepalveluista, eli sosiaali- ja terveyspalveluja. Niin, että sä tunnet hyvin nämä, ketkä niin kuin tarvii näitä tuotteita vai? No, mä en välttämättä itse tunne kaikkia, mutta meitä on isompi joukko tietysti ihan sosiaali- ja terveyspalveluista, jotka sitten tietää niin kuin asiakkaat, että kenelle nämä on menossa. Joo, ja te sitten niin kuin sen mukaan tietenkin jaatte näitä vähän, että onko kyse jostain vanhemmasta yksinäisestä henkilöstä tai perheestä? Lapsiperheitä on mukana ja sitten käsittääkseni myös niin kuin yksittäisiä henkilöitä, että ei välttämättä kaikki ole perheellisiä. Joo. No, onko yhtään niin kuin tietoa siitä, että niin kuin millaisia, onko siellä niin kuin suurperheitä olemassa täällä alueella? Nyt mä oon ehkä vähän huono vastaamaan näihin niin tarkkoihin kysymyksiin, että kun meillä on niin kuin sillä tavalla jaettu, että on perhepalvelut, eli lapsiperheet on niin kuin enemmän niin kuin meillä, ja sitten taas tuolla yleisen sosiaalituen puolella niin on sitten niin kuin yksinäisiä ihmisiä esimerkiksi.
Et sillä tavalla en niin kuin siltä sektorilta sitten tiedä, niin keitä asiakkaita on. Mutta onko ne kumminkin tästä niin kuin Tarvasjoen alueen? On, kyllä. Joo. Se on nimenomaan tässä ollut ajatuksena, että Tarvasjoen, tai niin kuin vanhan Tarvasjoen alueelta, alueelta niin on nämä asiakkaat, joille nämä tuotteet menee. Joo. No, olisiko jotain toivotettavaa tai kerrottavaa? No varmasti hyvää joulua kaikille ja hyvää uutta vuotta, vuotta 2019. Kiitos. Kiitos. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Verolle! Verolle! Kaikki verolle! Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seinissä. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä. Ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat: Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, toinen lauluke. Kynttilät ja tähti. Aina nostetaan sormia. Jumalan vastaaja siellä.
Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet, sen mukaan kuin heille oli puhuttu. Halleluja! Messias on syntynyt, halleluja! Jouluyö, sen iäisuutta yksin muuta.
tuut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten varjoon talon touhu hukkuu, touhu hukkuu. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Tonttuu joukkoo silloin varpahillaan, varpahillaan. Varovasti hiipi alta sillan, tip-tap, tip-tap, tipe-tipe-tip-tap, tip-tip-tap.